Tiesitkö, että juhannuksena Ahvenlammella saat varmasti? Nimittäin kuunnella huippubändejä ja bailata. Tule juhannuksena Saarijärvelle Ahvenlammelle. Juhannus, virrat, rantarock. Mukana muun muassa Two Unlimited, Rosella, Holy Noise, Bad Boys Blue, Dr. Alban, Opus 3, London Boys ja Timantin kovat kotimaiset. Be there or be square. Someday we'll all be dead. Or Americans, or empty cans, for you and me in our great country. Tavataan Yyterissä ja juhannuksena junalla. Rantarokissa juhannuksena virroilla. Tatjana, DJ Bobo, Angel's Eyes, Dr. Alban, Magic Affair, Culture Beat, Lavka from Jam & Spoon, Pandora, Capella, Hathaway ja järkyttävän kovat kotimaiset. Erikoisvieraana Reni ja Gina. Be there or be square. Mukana muun muassa David Lee Roth, Dogstar featuring Keanu Reeves, E-Type, Navigators, Sash, Scooter, Eagle Eye Cherry, Tina Cousins, Dons, Prinsessa, Cartoons ja Timantin kovat kotimaiset. Liput myynnissä nyt. Tsekkaa www.rantarock.fi. Ilmaisen Rantarock-lehden löydät R-kioskilta. Osta oma lippusi heti ja be there or be square.